minä jatkan näitä Apollo-kallistisista videoista, mitä tuossa tuomioitaan jo kuului. Tosin tämä ahdistaa, luomaan ahdistua, niin kun joudun kuulemaan sellaisia asioita. Toivon, että mun jälkeen sitten Martti Korhonen toi jotain valoa ja toivoa tähän tulevaisuuteen ja meidän tähän tilanteeseen. Me ollaan ihan järjestämiä haasteita koko ihmiskunta. Jotta esimerkiksi tuli esitä, että se on se aihe, jossa ihmiset 200 vuotta, niin ne on ilmeisesti monella tavalla hyvin sellaisiin tilanteisiin, jossa me ollaan aika suoraan luvattuna. Ekosysteemi on suoraan täällä luonto- ja ihmiskituissa tietokunnin kynnyksellä. Tämä globaali pääoma integroitunut turismista. Mä kysyn, että maailman vaihtoehtoisuudesta ja näköalattomuudesta. Meidän vapaat tilat on hyvä enemmän kadonnut maailmassa. Jokainen toinen, ihmiset toivat paljastetaan tähän rahaa kiinteeseen. Ja mahdollisuus sellaisen omaisuuden elämään on hyvin rajallinen, kun ainoa ihmisyyden sopetusta vaan on eli kansalaiset ovat kaksi vaihtoehtoa, avistua tai tuloutua, että elämää pääomaan integrisuuspuolella ei ole enää olemassa. Kommunismin kaaduttua lateen vastaavuuden puuttuessa tässä yksinapaisessa maailmassa, niin finanssikapitalismin saa jatkaa poistokulkuaan esteettä vai? No ei ole kuitenkin niin, että nämä